Se on Vespa tässä morjessa. Vuosi 2024 on just startannut ja 2023 on purkissa aikamoinen vuosi oli. Mä tuun täällä videolla kertoa sitten vähän suunnitelmi omista suunnitelmista vuodelle 2024 ja mitä on, on, tiedossa ehkä, mitä mä tulkitsen, että voisi tapahtua. Ja vähän kerron viime vuodesta. Mutta tähän alkuun tota ilmoitus kaikille Suomen Galaktisen liiton jäsenille. Jos ette ole vielä jäsenenä, vuosi jäsenenä, niin suosittelen liittymään. Siinä on kuuluu kaikkia kivoja juttuja sen mukaan. Tiedätte sivuston kyllä, ei tarvitse kertoa videon alun. Niin tota, joo, niin semmoista tietoa jäsenille, että jäsenlehti on nyt viivästynyt noin viikolla, tai viivästyy noin viikolla, Et se on yleensä tullut siinä vuoden lopussa, mutta nyt, kuten tiedätte, ne on ensimmäinen päivä 2024, ja se valmistunee tässä noin viikon sisällä, se ei vaikuta jäsenyyteen mitenkään. Ne, kenellä nyt jäsenyys saattaa tässä ensimmäisenä päivinä mennä pois voimasta, jos on sellaisia, mitkä on liittynyt tammikuun ensimmäisenä päivinä viime vuonna, niin se ei haittaa, nimittäin heille tulee jäsenlehti myös. Vaikka, eli se otetaan tämä, vaikka tämä viivästys tulee, niin se ei vaikuta siihen niihin, kenet lähtee just tänä päivinä sen jäsenyys pois voimasta. Se ei vaikuta heihin, eli he saavat jäsenlehden sitten myös. Ja se tulee tosiaan e-lehtänä, niin kuin kaikki mun aikaisemmatkin, eli tuttuun tapaan e-lehtänä, mitä voi sitten lukea kivasti, ja sitten sieltä voi myös lähteä linkki klikata auki ja niin edespäin, eli se on niin kuin digitaalisena versiona. Ehkä tulee joskus painettu versio, mutta joo, sellainen tieto tähän alkuun. Suosittelen liittymään jäseneksi, aika hyvältä näyttää. No tässä on kansikuvaa vähän, tämä ei ole vielä täysin valmis kansi, mutta tässä oli kansikuvaa vähän, mitä se tulee avata näyttää. Ja tota, okei, nyt käydään vähän sitä läpi, että Mulla on tässä ollut yksinä unelma. Ja nyt mä ajattelin tänä vuonna toteuttaa sitä unelmaa. Ja se on vähän semmonen, se, on, se on vähän mulle itteellinenkin salainen unelma vielä. Että mä en oikein niinku. Mä näen, mä olen todella, todella paljon saanut niinku unista siihen juttuun. Ja mä näen niinku itteni siinä, mä, mä tiedän sen energian mitä se on, mutta mä en oikein uskaltanut vielä niinku mennä sitä kohti. Mutta nyt mä oon mennyt ja tota, mä oon saanut asiat kondikseen, että mä oon saanut itteni semmoiseen vaiheeseen. Mä, mä, en kerro tässä vielä, mikä se on, mutta mä kerron vähän niin kuin Mutta mä oon asiat edistymään siihen suuntaan, että mä pystyn lähteä tekemään jotain juttua, mistä mä vieläkin jotenkin salaudelmoin. Ja tota, mä en aluksi tuu tekemään sitä julkisesti, ja tota, siihen ehkä liittyy toinen YouTube-kanava, mitä mä sitten rupean tekemään. Mutta mä teen aluksi sitä niin kuin omana harrastuksena, että mä kehityn siinä myös paremmaksi. Ja ehkä jossain vaiheessa rupean sitten jotain sit videoita ainakin laittaa pienemmultaista. Ja kerron sitten sit tälläkin kanavalla jossain vaiheessa. Mutta lähden harrastaa sitä ja oppia siinä mukana. Että aina kun aloittaa jotain uutta, niin siinähän on tosi huono. Eli <laughs> sitä pitää harjoilla tehdä, niin mä en tiedä. Uh, niitä harjoituksiakin voisit laittaa, laittaa pienempaa, mutta sen kanava ja porukka siinä voisi sitten kehittyä samalla ja katsoa, miten sitä hommaa harjoitella. Mutta tota, samahan se kaikissa youtube kanavien kanssa on, niin kuin eka video, kun lähtee tekemään, niin se on vain eka video. Ei siinä mietitä se enempää, ei siinä kannata miettiä, että onko se hyvä, onko se millainen se on, tota, vaan se, sä vaan teet sen ja se, se on siinä ei sun tarvitse miettiä, että ei se tarvitse olla mikään hienosti editoitu tällä. Se riittää, että se kuvat vain jonkun blogin, tiekse, ja sillä tavalla aloitat, jos haluat tehdä videoita, niin puhevideoita. Ei se tarvitse olla kauhean suunniteltu. Ja sit se lähtee, ja se on ihan hyvä kontetti semmoinenkin. Sitten sä voit kehittyä siinä erilaisia, sä voit panostaa johonkin kuvaskalustoihin, valoihin, käsikirjoitukseen muuta, miettiä ehkä jonkun isomman projektin, niin kuin, että otat muita ihmisiä ja muuta. Että kaikkea tämmöistä pystyy lähteä tekemään. Eli kantsiin mä suosittelen, että lähtekää vaan tekemään, älkää miettikö sitä niin paljon. Ja Monesti se itse on se pahin itsensä niinku kriitikko. Mutta tämä niinku kiinnostaa todella paljon tämä juttu mua niinku omaksi ilokseni. Ja tota, sitten siinä, jos. Se on vähän sellainen, että jos siitä kokee kehittämänsä heti alussa, koska sitä aina myös näkee, että omat jutut voi olla myös. Voi nähdä myös sit se väärä filteri läpi, että ne tuntuu hyvältä ja sitten kun julkaisee muille, niin muutkin onkin, että mit, et mitä paskaa meningillä. Niin tota. Mä en puhu nyt mistään perusvlogeista tai tämmöistä, vaan niinku vähän semmoista, mikä vaatii enemmän juttu. Niin tota, kuitenkin niin, ni... hmm. niin... Niin en tiedä, jossain vaiheessa sitten... Eikä se haittaa, vaikka siinä julkaisee jotain paskaa johonkin kanavalle. Että sittenhän siinä kehittyy, ja niinku siitä ne ekatiedot on huonoja, mitä sitten. Että tota, ja tällä, ja ei missään voi olla heti alussa hyvä. Tai siis voi olla, mutta niinku... Tai Yleensä ei että kaikissa kehitytään ja tälleen, niin tota, sitten tulee, tulee mielenkiintoinen projekti, ja mä uskon, että tässä vuoden sisällä sitten kehityn paljon siinä, ja sitten kun tämä vuosi on lopussa, niin mä tulen olemaan tyytyväinen siitä, että mä lähdin toteuttaa sitä, että mä sain niin kun, saavutettua itteni siihen pisteeseen ää, rahallisesti ää, sekä niin... Jotenkin inspiroilu siitä ideasta todella paljon ja sitten säästin siihen rahaa ja sain sen startattua ja sitä voi sitten kehittää eteenpäin eri tavoilla, että se on aika laaja keissi. ja tota tai sillä tavalla, niin. mutta <laughs> miksi mä kerron näistä tästä, koska sitten mä en voi kuitenkaan suoraan kertoa, mutta kuitenkin on, on, on mielenkiintoinen projekti ja se saattaa jonkin verran vähentää jotain YouTube-videoita. En mä usko, että se hirveästi vaikuttaa. Mä tuun tekemään joka tapauksessa jonkun kerran viikossa tai kerran kahdessa viikossa ainakin videoon, tai ehkä kerran viikossa. Mulla on muutenkin aina ollut satunnaista se, että... Niin, ja sitten se, jatkaa nyt tätä uutta projektia, mikä mulla on tässä alkoholissa, mistä mä voin kertoa, niin on se, että alkoholittomuusprojekti tai semmonen että juon harvemmin alkoholia. Niitä on tuntunut nyt hyvältä, ja sitten sitten kun välillä on juonut, niin huomataan, sitten, että kyllä se on parempi vaula juomatta. Eli muun mm. muassa tässä on joulukuussa, niin join kahtena päivänä. Itse asiassa uutena vuotena en juonut ollenkaan. Esimerkiksi, että mä pystyn skippaamaan niinkin tärkeän juhlapäivän, mikä ihmisillä yleensä on, tuo juomispäivä on toi Uusvaassa isoin niin niistä. Jouluna join, join tota, olin vanhempi luona sitten, niin vietin siellä aikaa ja syötinkin kinkut ja niistä päivä terästetty ja sitten muutamalla viiniä ja sitten Kävi illalla sitten paarissa kattoos kavereita ja niin edespäin. Mut kaksi kertaa vaan tossa kuussa, eli aika hyvä silleen niinku... Eli voidaan sanoa että kerran kahdessa viikossa. Kun ennen se oli semmoista, että mä jo aina perjantai lauantai. Eli tässä on sitten kahdeksan kertaa kuukaudessa tyyliin. Välillä enemmänkin. Et tota, niin nyt on siellä kaksi kertaa kuukaudessa ollut, mutta luultavasti vähemmän tulee olemaan. Että mä oon miettinyt, että jos on jotain tärkeitä juttuja, että joku, jonkun kaveri tai jotain, niin sitten ehkä voi mennä, mutta nekään ei sille hirveästi aina napostele. se on aina sitä samaa juttua, se on se sama luuppi, ei siinä ole mitään uutta nähtävää. Siellä on samat tyypit, samat kasvot, samat tapahtumat. Mennään baariin, ryppätään. se on ihan sama vaihtaksi johonkin eri tai muuta, Se on sama juttu. Mä tykkään mun kaverista tosi paljon, mutta sit se, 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 niinku, se, on nähty tuo juominen ja karaoke ja tämmöiset näin. Ei siinä ole mitään niin kuin, ihmeellistä. Niin tuun, jatkaa nyt sitä selvipäiväoloa enemmän ja salilla käyntiä. Tuossa, eli viime vuoden lopulla aika hyvin on, on aloittanut tätä tuota terveysprojektia, että on alkoholijuominen on vähentynyt ja salilakäynti on aloitettu. Niin tullaan Frendikaa käymään salilla. Ja sitten tota, tietysti Frendejä voi nähdä Ehkä välillä sitten uskaltaudun mennä frendiäkään baariin, sitten otan selvinpäin siellä juon pari kokistaan tunnin kaksi lähden että en ole siellä neljä asti. Semmoisia saataan joskus tehdä. Ja sitten leffoissa saatetaan käydä niin edespäin. että tämmöistä selvinpäin juttua. Ja sitten kun tulee kesä, niin ehkä jotain sulkisia jalkapalloa tällaista. Että kyllä sitä kavere voi nähdä, nähdä päin. Ja ehkä näihin projektijuttuihin liittyen sitten taas, mitä mulla alkaa tossa, niin mistä ehkä sitten rupean tekemään jotain jonnekin ainakin itselläni aluksi niin tota, siihen liittyen, siihen liittyen voi sitten myös kontaktoida joitain kavereita, kenellä on samanlaisia mielenkiinnon kohteita siihen liittyen. Mut joo, mä en ole koskaan ajatellut itseäni, tai ennen kuin mä en ole ajatellut itseäni tähän teemaan, mä joskus on tehnyt sitä juttua kyllä jonkin verran, jotain voisi sitten pienimuotoisesti, ja tota, <tosimus> mä en nyt ihan no, mä en, en kertoa, mutta mä kerron vaan mun, no, lähinnä mun fiiliksiä tästä, mutta joo, niin tota, Tuosta tulee mielenkiintoinen juttu. Ja sitten myös, että vaikka siinä oli niin tietynlainen rahallinen panostus, ja jos nyt ei mitään edistyä edistyy, se tuliskaan, niin, niin, voi myydä pois sitten, tai voi se rahallisen panostuksen saa aika lailla takaisin. Että voi myydä pois juttuja sitten, ja sitten niistä saa niin tavarasta aika vähän hinnan sit takaisin Ehkä joku tässä tietää, mistä on kyse, ehkä on hyvin telepaatikkoja, voitte heittää veikkaaksi tänne videoalle, niin mä mielenkiintoista katsoa, että onko joku osunut oikeaan. Ja, tota, mut joo. ja mielenkiintoista, mutta sitten tämä on myös vähän addiktoivaa hommaa sillä tavalla, että siihen niinku hirveästi voi katsoa videoita tähän liittyen. Ja sitten tota, tutkia aihetta ja sitten... Mä ehkä niinku haluan sen lähteä tekemään sitä silleen, että ei liikaa, liikaa niinku kerää siihen eri juttuja siihen, sä, vaan niinku tekee sitä oma juttu ehkä vähän pienemmin aluksi. Että sama kuin tässä niin perustamisvideoissa, niin ei aluksi tarvitse olla mitkään hienot kamerat, tiedäksä. Ei tarvitse olla täydelliset mikit ja muuta. Että mä oon niin kuin, ajan myötä kerännyt tämänkin kameran, mitä mä nyt kuvaan, mikä on mun mielestä todella hyvä parempi, tai itse paras, paras mitä löytyy. Ja tota, mikrofonit ja kaikki ja tälleen näin, niin, niin tota, se on venyt aikaa, että on ollut rahaa tommosien... Ja ei se tarvitse aloittaa aina niin kuin millään parhaalla jutulla. Itse asiassa pienellä voi tehdä paljon parempi. Ei, se, niin kuin, ei, se ei, hyvä kamera te, tee susta niin hyvää Paljon tärkeämpää on se kontentti kuin se kamera. Et se kontentti on se tärkein, Eli niin. Elikä, kun lähtee tekemään ja opettelee ja käyttää sitä laitteistoa, mitä on, ja sitten sen kautta niin kuin kehittyy. Mutta vuosi 2024 tulee luultavasti olla todella mielenkiintoinen näitä piikkipaljastuksia, mitä sitä voitaisiin sanoa, k-paljastuksia tulee ole aika paljon, koska viime vuonnakin niitä tuli jonkun verran, ja on nousussa joka maassa, korrelaatio ei tarkoita kausaliteettia, mutta miten kausaliteetti katsotaan, joku aina sanoo, että korrelaatio ei tarkoita kausaliteettia, mutta miten kausaliteetti katsotaan? siihen kuuluu ensinnäkin korrelaatio, katsotaan kuinka vahva se korrelaatio on, katsotaan onko ajallista yhteyttä, katsotaan kuinka vahva se yhteys on, onko se heikko yhteys vai vahva yhteys, jos on heikko yhteys, silloin se ei yleensä ole, se korrelaatio ei riitä, mutta jos on vahva, vertailla eri datoja keskenään, tällaista näin, sieltä tulee se kausaliteetti. Ja itse asiassa tuohon liittyen on, jo 2022-2023 data on aika hyvin käyty läpi, ja monessa, monen eri maan dataa, muun mm. muassa Suomen, Suomessa on ylikuoleisuutta, joka se 11 prosenttia, Eli ylikuolleisuushan tarkoittaa sitä, että meillä on aina niin kuin, ihmisiä kuolee joka vuosi. Ja sitten kun porukka ikääntyy ja vanhenee, niin me voidaan arvioida, että okei, nyt ensi vuonna kuolee vähän enemmän kuin tänä vuonna porukkaa ja niin edespäin. Eli on sellainen tietty arvio siitä. Ja se pitäisi aika lailla pysyä siinä niin kuin rajoissa, että jos se ei mitään ihmeellistä tapahdu, niin se pitäisi mennä sillä tavalla kuin arvioitu. Että se nousee nyt vähän, vähän niin tietyn verran. on siis tarkoittaa sitä, että äh, siihen on otettu sen kuolleisuuden nousu huomioon ja se, että missä se niin kuin, tulee olemaan, ylikous sitä, että se on niin kuin, huomattavasti enempä siitä, siitä mitä se pitäisi olla. Ja Suomessa se on nyt isompi ja monissa muissa maissa se on isompi. Ja se on alkanut tässä tietyn ajankohtana. Ja se on, niin kuin, se on muuten ollut aika normiassa, mutta nyt, nyt se on niin kuin, nämä pari viimeistä vuotta ollut aika niin kuin, huomattavasti ja sitten vielä useimmissa maissa maailmalla, niin mistä johtuu. Et aika moni voi vetää yhtäläismerkit tiettyihin asioihin, tuossa varmaan loogisesti pystyy miettimään, mutta tässä on yksi, mä laitan tuonne videon tietoihin kautta kommentteihin, ja kaksi kommentiksi kiinni, tämän tämmöisen brittiläisen lääkärin äh, läpikäynnin siitä maailmandatasta, mitä on ylikuollisuuteen liittyen. Kaikissa maissa ei ole ylikuollisuutta, siellä on muutamia anomalioita, missä ei ole ylikuollisuutta, ni niitä taustaa voidaan tutkia, onko siellä eräänlainen tilastointitapa, onko siellä hoidettu asiat jotenkin paremmin, onko siellä jotain, että siellä ei ole sitä vaikuttavaa tekijää tai muuta. Uh, niin mielenkiintoista. Ja Suomessahan nuo tilastot näyttää, että siellä on se, se oli kai se 10 prosenttia tai jotain. Uh, siellähän näkyy se joku aikaisemmalta joku kymmenkertainen jotain, sitten siellä oli ne, kun ne tilastot oli jännästi ja tällä, Mutta sitten jos katsotaan se niinku kunnon juttu, niin se on noin 10 prosenttia, mutta se on ylikuolleisuus. kuolleisuus on noussut, mutta sitten ylikuolleisuus, niin no, kyllä tiedätte, Joo. Ja tota, niin, käykää kattoo se lääkärin läpikäynti, se, se käy todella hyvin sen läpi, ja tälleen. Niin, mitäs muuta? Niin, sitten UFO-paljastuksia, tai näitä avaruuselämäjuttuja, näitä tulee luultavasti todella paljon enemmän. Ehkä tulee uusi kontaktihenkilö julki, mutta enemmän informaatio, enemmän kontakteja, enemmän, nämä joukot on enemmän meihin kiinnostuneita oh, maailman ja galaktisen liiton porukat niin niin alkaa en enemmän antaa itsestä julki, en tiedä tuleeko tänä vuonna näyttäytymistä, tuleeko vuonna 25 vasta tai jotain, en tiedä, Semmoista julkista isompaa, mutta sitä selvästi valmistellaan ja ainakin jon jon jonkin muotoista jotain juttua kyllä on, on ja tapahtuu ja, ja tota, niin edespäin, erilaisia vuotoja, joiden hall of recordsin niihin liittyviä juttuja luultavasti tulee, että Sphinxiaalla käydään aa, ja mu muissa paikoissa käydään, missä on näitä näitä sitten maailman historiaan liittyviä artefakteja ja informaatio ja niin edespäin. Ja mahdollisesti nyt tänä vuonna alkaa niitä erilaista parannusteknologiaa tulemaan ilmi, tulemaan ilmi sitten ehkä vaan medpedä ehkä tänä vuonna tai ensi vuonna. Samaan aikaan nämä mullistukset tulee luultavasti kasvamaan. Eli nyt kun se hankaus on vahva ja se ei tule niin iso, mitä media kertoo, se media kertoo paljon isompana sen, se on vielä se varjohallituksen osa on media ja politiikka ja tämmöiset näin. Niin tämän vanhan vallan median kautta sitten tuodaan semmoista todella vaikeaa kuvaa ja niin edespäin. Ja nytkin on puhuttu, että su kansalaiset Suomen NATOa ja niin edespäin. Eihän, ei ollut mitään kansanäänestystä Ja niin edespäin. Ja sitten, no. jos Venäjä alunperin koki uhkaksi sen, että on Naton peissejä ympäri Venäjän rajaa, ja sitten Ukraina mietti liittymänsä NATOon, niin mä en ymmärrä, että millä logiikalla nyt on sitten paljon turvallisempia, että me liityttiin NATOon, eli tehtiin sama virhe, minkä Ukraina oli tekemässä. Ja me vielä tehtiin se juttu, että niin kuin, tai me ei tehti, vaan ne muutamat poliitikot, mitkä siellä päätti sen asian. Ei se ollut kansan tahto. Ja Suomihan on aina neutraali ollut. Mä en tiedä, onko se enää, mutta se on ollut. ollut. Ja puolueeton. Meidän pitäisi vieläkin olla se rakentaja lännen ja idän välillä. Rauhanluoja. luoja. rauhaa. Se, että sä toivot rauhaa Ukrainaan ja sä toivot rauhaa Venäjää, niin se on mun mielestä se maailman rauha. Se, että ei si voi ottaa puoli, jos sä haluat rauhaa. Rauha luodaan diplomatialla ja rauhalla. Ei rauhassa sillä, että hei, toi, toi on parempi ja toi huonompi, vaan rauhassa se, että kaikki on yhtä arvosi, sama arvosi, niin Venäjästä ja suuri osa venäläisistä kuitenkin haluaa rauhaa ihmisistä, ei ne halua sotaa tai muuta. Mut siellä on, jotkut on pakotettu toimimaan siihen, miten ne on, ja se on, se on, vaikea tilanne, ja asiat ei ole niin mustavalkoisia. Siinäkin on syytä taustalla, mitä sä, miksi se, miksi asiat menee niin edespäin. Ei se ole sillä, että Venä, niin Putin nyt haluaa valottaa, vaan, siinä on muitakin, tai niin kuin, saattaa olla ihan muita syitä taustalla. Mutta ei mennä siihen. Um, mutta joo, te, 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 aika moni tietää tämän keissin mutta tota, rahanpesuoperaatio isosti myös. Ukrainan kautta pestään todella paljon rahaa. Aseyhtiöt hyötyy. Ja sitten kun lähtee tutkimaan, ketä omistaa niitä aseyhtiöitä ja muuta, niin se on näin samat pelurit aina. Eli sodasta on aina hyödytty ja, ja pelolla aina ihmisiä hallittu. Mutta aika hyvin ihmiset on alkanut nyt historiasta ja tuntuu, tuntuu siltä, että ihmiset ei halua toistaa samoja virheitä enää. Eli mä uskon siinä, että me mennään kyllä hyvään suuntaan tässä asiassa. Ja tämä on nyt vähän niin kuin, että tuleeko Venäjän tuleeko Venäjä Suomen välillä jonkinlainen kahakka nyt tänä vuonna tai ensi vuonna tai jotain, onko tulossa mitään semmoista? Vai onko vaan silleen, että tämä on tämmöistä pelottelua ja teatteria ja muuta? Ja niin kuin... Et luultavasti vanha vallan media aivopesu jatkuu, Putin, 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 Venäjä, Venäjä, venä Putin, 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 Venäjä, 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 pelottelu tulee ole Ja sitten luultavasti nämä sairauspelottelut myös tiesitkö nämä diabeteksen kolme oiretta, jos silmäsi nyki saattaa olla, saattaa olla merkki siihen ja niin edespäin. Uh, varo, ja tämmöisiä näin. Niitä on iltalehden kannat täynnä, kun mennään kauppaan. Ja sitä mä tein videon, jos et ole kattonut vielä, niin katso, tota, mä tein kaksi. Moni kattoo vaan sen näköislehti mikä on se nettiversio, se on Putin Putin Venäjä, Venäjä, venäjä. Eli siinä mä tein tilaston siitä, ja mä kävin kaikki kannet läpi, vuodet 2023, se mitä data oli, ei, niin joo, se mikä data oli silloin, ja tota, uh, ne näköislehdet, joo, niin mä kävin tammikuusta sinne joulukuun 20 päivän asti, muistaakseni, niin tota, 70 prosenttia artikkeleista koski Putinia, ja 89 prosenttia oli sotauutisia. Eli niissä puhuttiin myös Venäjästä, mutta ei mainittu Putinin, niin me ei ollut Putinin kuva, mutta oli tällä. Ja sitten oliko 4 prosenttia oli positiivisia ja kattokaa se video, siinä on, siinä on lopussa sitten listattu, mä tein sen piirakkataulukon siihen. Mutta sitten tämän lisäksi on se, ne iltalehdet fyysiset lehdet, eli nämä fyysisten lehtien kannat, niin niissä on taas toinen agenda, niin saira se sairaus, sairaus niin on se 70 prosenttia on nämä Sitten mä tein myös tilaston, sitten oli data vaan lokakuusta joulukuuhun, eli se oli pari kuukauden data vaan, koska sitten ei ollut netissä enempää ollut, ollut niitä hyysten kansian kuvia niistä. Ja iltasanomista ehkä te, en mä tiedä jaksa, mä sitten tehdä, kun se on ihan sama periaatteessa, kun otatte se ilta, ilta data. Ehkä mä sen, teen sen data erikseen, mutta en varmaan videoa, mutta joo. Joka tapauksessa niin tota, ehkä teen senkin tutkimuksen sitten, tilastotutkimuksen. Um, joo, mitäs tässä muuta sitten? En mä tiedä, miten teidän vuosi tulee menemään. Ja niin, tuohon terveyteen vielä se, että, että, mun keho ja mieli selvästi nyt niin kuin, laittaa vastaan näissä tupakassa ja alkoholissa. Ja se on hyvä, koska sama aikaan mä, niin mä tarvitsen sen potku et, et, muutenkin keho on nyt ollut todella herkkänä kaiken jutuista, niin kuin, että huomaan sen, että ei se ole hyvä se alkoholi, koska nyt on tullut vanhaksi. Niin kuin, että on se kaksi päivää se krapula, sillä aluksi on se eka niin se niin että on se fyysti pahalo. Seuraava on niin silleen, että on mentaalisesti tosi herkillä ja on niin kuin, tuntuu, että kaikki äänet tuntuu voimakkaammiltaan ja ajatukset on todella alakulisen negatiivisia ihmepakkaajatuksia ja kaikkia muita turhia. Mitkä tiedostaa, kyllä mä tiedostaa, okay, että tämä menee ohi, tää vaan tämä kuuluu vaan tähän, näin ei ole mun ajatuksia, vaan tulee, se on vaan se tunnetila, minkä kautta ne heijastaa, koska on al tilassa. Ja sitten sit menee viisi päivää siitä vielä, että niin kuin ns. pikkuhiljaa rupeaa onnellista, niin kuin hyvää kuin normaali olla tila, Et ei siinä ole mitään järkeä, että kerran viikossa esi olisi, koska sit ei kerkeä tuleessa se hyvä ole, tai just kun sitä kerkeä tulee olla, niin sitten samat ja menee sinne niin, kuin restaattaa sen, niin kuin Et kyllä se on se keho, mikä kertoo aika paljon, missä mennään. Ja on ollut aikamoisia painajaisia, missä on ollut näitä sitten tauttamassa ja kaikkea muuta, että siellä on niin kuin mennyt noi mentaaliset tasot aika niin kuin ja pahan taisteluksi myös. Ja kaikki vääristeenöisyydet ja tämmöiset näin, et, et mieli koittaa niinku, vääristää, vaikka minä en koita. Mutta huomaa, että on semmoisia. Niinku, Sellaisia juttuja niinku, mielessä, mielen tasoilla, eko niinku, sanoina, niitä ajatuksia, mitä pyörii päässä, niin mitä, mitä itse niinku, ei lu, luo, mutta niitä tulee tiiaksä, mitkä on semmoisia vääristeneisyyksiä, jonkinlaisia suojia mitä on päällä tai jonkinlaisia aa, primitiivisia niinku, tämmöisiä trikkereitä tai jotain, miksi niitä nyt kutsuisi, ajatusketjuiksi tai tämmöisiksi, mutta semmoisia niinku että mieli niinku pelkää ja sitten se vääristää, niinku lähettää vääristyneitä viestejä. niinku jos rupeaa miettimään jotain, tämä on tosi diippi juttu, mutta jos miettii näitä hyvän pahan ja ajattelee, että on, on jumala, niin rakastava jumala ja sitten on, sit on se toinen puoli, se musta pimeä puoli, ja sit tavallaan on siinä välissä ja sit tavallaan niin kuin et haastaa sitä Jumalaan tavallaan siinä. Lähettää vääristyneen viestejä tämmöisiä. Ja se on semmoista mielen niin kuin ärsytystä, koska sitten mä niin kuin, en mä, niin kuin, ei mä halua näin ajatella. En mä halua lähettää näin, että niin et, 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 et haastaa jollekin, niin kuin, että joo, mutta jos sä oot noin hyvä, niin pystytkö sitten näkeen niin kuin näin sen, että, että, et jos mä oonkin vajavainen ja et sä et tiedäkään, että mä ajattelenkin näin. Ja, että niin kuin, et, korkeampi voima ei tietäisi sitä, että mikä on kylmä tai lämmin esimerkiksi. Tai että me ei pärjättäisi 20 asteen pakkeessa. Että on niin kuin se, että kyllä kaikki on hyvin. Koska meidän universumissa tälläkin planeetalla on tasapainolaki. Me ei, pysty, me ei pystytä kokea yhtään mitään sen pahempaa, mitä me ei kestettäisi. Tiedätkö että ei täällä ole, jos tulee se miinus 50 asteen pakkana, niin meillä on, meillä on meillä on vaatteet, meillä on, me voidaan, meillä on patterit, meillä on uuni, meillä on takat, mitä tahansa, me, me pärjätään, tiiäksä. Ei se ole semmoinen maailmanloppu. Ja että niin ei tarvitse pelätä, että haastaisi sitä, että mitä jos ei korkevoima ei osaisi luoda meille näitä säätiloja oikein. Niin kuin. Kaikki menee just symbioosissa ja hyvin, tiiäksä. Harmi, että on luotu sinne pelko, tai ilmastoahdistus ja muuta, niin kuin, kun ei semmoista ole. Niin kuin ei ole mitään hätää, ties, Ilmasto on muuttunut ja muuttuu. Ei ihminen voi vaikuttaa siihen. Siitä on luotu sellainen verotusjuttu, kun ihmisiä pelotellaan ja niin suoraan, suoraan, valehdellaan niin kuin isoista lähteistä, että ihminen jotenkin, olisi voi, vaikut... jotenkin voisi vaikuttaa mukaan ilmastoon. Sitten annetaan jotain dataa 2000 vuoden takaa tai 20 vuoden, vuoden takaa, eihän me olla silloin voitu mitata ilmastoa. Totta kai me voidaan katsoa näitä puulustoja ja muita maakerroksia tällä, että okei, niistä voidaan tulkita asioita ja nähdään, mutta sitten taas, että, et jos katsotaan 2000 vuoden sykli tai 5000 vuoden sykli tai 20 000 vuoden sykliä, niin me saadaan sieltä tietty keskiarvoa, okei, nyt on ehkä vähän lämpimämmä, mutta sitten jos me otetaankin sieltä joku toinen pätkä, me otetaankin 25 000 vuotta, sitten meillä, on, meillä, onkin, meillä onkin kylmempää. Mutta on 30 000 vuotta, onkin lämpimämpää. Kun se vaihtelee tällä, että se johtuu, mistä sä aloitat sen. Ja jos sä haluat, haluat, että se lämpenee, niin saatat otat just semmoisen tietyn pätkän. Koska täällä on ollut, ollut tässä, tässä, on kohta ollut, tässä on ollut silleen, että okei lämpötila on. Kyllä te tiedätte, he. En mä jaksa selittää enempää. Mutta joo, nähdään tulevilla videolla. Mielenkiintoisia projekteja on tulossa ja tota... Mm, Mua jännittää oikeasti vähän, mua jännittää ja Mä en vielä näe sitä juttu, mutta mä tiedän, että siellä on semmoinen energia, positiivinen energia ja mielenkiintoinen juttu, ja mä toivon, että kaikki menee, Mä vähän, vähän pelottaa tai jännittää, että, että, että asiat ei meniskään hyvin, että kaikki menisi hukkaan, että, että mä en osaakaan sitten, tai, tai että, mä kyllästyisinkin nopeasti, ja niin mutta tämä on oikeasti, mihin mä haluan panostaa myös. Mä haluan panostaa, ja mä, haluan, mä tiedän, että ei se ole helppoa heti aluksi, mutta mä haluan, sitä, mä haluan tehdä sitä, mä haluan tehdä sitä, mä haluan tehdä sitä oppista, mä haluan tehdä sitä oppista, ja niin edespäin, sitten ehkä myöhemmin rupean tekemään sitä julkisemmin, ja siinäkin omat sitten mukavat juttunsa siinäkin. Mutta niin kuin, et, et, kyllä se on vain yksi oikeasti elämän hienoja puolia. Ja siltä vaan pystyy parantamaan maailmaa niin kuin, helposti niin kuin, tunnetasolla tai sillä tavalla. Että informaatio on yksi, videon teko, tämmöinen, ja tietysti tässäkin voi jakaa tunteita ja fiiliksiä tällä ja. Mutta niin kuin, tai enemmän informaatiopohjasta, mutta sitten on niin kuin, semmoista enemmän tunnepohjaista juttua. Ja onhan paljon kaikkea, mitä voisi lähteä tekemään. Niin kun, mulla on paljon niin kuin, voimia eri suuntiin niin sanotusti, mitä on myös tehnyt sitten. Ja on mä tätäkin vähän tehnyt, mutta en silleen hirveästi mahdollista tehdä enemmän. Ja tota, kaikenlaisia juttuja, tiedätkö lähteä tanssimaan esimerkiksi. Mä oon tykännyt tosi paljon tanssia baareissa tai noissa diskoissa, miksi niitä kutsutaan. No semmoisia mestoiden Mutta sitä olisi kiva tehdä selvinpäin. Ja mä oon niin aika hieno repertoarin kehittänyt kyllä ja niin kuin, väitän olevani keskitaso parempi. Ja tiedän olevani... Tämä on tietysti vaan mitä, mitä mä sanon, mutta jos mä meen tuonne tanssilattialle, niin ei siellä harva tanssi ja suuri osa tanssii niitä samoja juttuja. Et niillä on vaan se perus. Itse on vähän samalla tavalla. Sitten niillä on vähän omia pieniä juttuja. Niin kuin, mutta jos miettii sellaista laajempaa skaalaa. Ja tälleen, niin... Ja kyllä siellä on hyviäkin tanssia. Siellä on hyviäkin. Mä on, niin näen huom muutamia, mitkä tykkää ilmasta itseään. Ja silleen, että ne niinku... kuin... jotkut vaan tanssii, tiiäks? Että ne ei niinku... ei. Siis sitä, että ne vaan tanssii, tiiäks? Ton kaverin kanssa, no tälleen. Niin tota, ei, se ei tunnu siltä, että ne itse tai kokeilisi eri juttuja, mutta ehkä ne, ehkä ne siinäkin, ne ei vaan keskity siihen niin paljon, käy siellä pyörähtää. mä oon en enemmän niin kuin tehnyt sitä sillä, että mä oon kehittänyt eri niin kuin teemoja siihen, mä oon kehittänyt liikkeitä, on pyrkinyt kehittyä siinä ja on voittanut yhden tanssikilpailun, johon mä oon osallistunut, eli, eli tällä hetkellä on 100 prosenttia tanssikilpailusta, mihin mä oon osallistunut, mä oon voittanut. Ja tota, se, se oli sellainen, että en ole tietoisesti osallistunut, eli tai tietoisesti sillä tavalla, että en ole hakenut, että okei, missä olisi tanssikilpailu, vaan yhdessä parissa, mutta entinen se studio, oliko se silloin studio nimellä vai se sitä ennen se oli joku muu, ja nyt siinä on taas joku, no kuitenkin se, se mesta Turussa, niin siellä oli semmoinen, tota, meni sinne sisään, niin sitten se oli, että he, nyt on tanssikilpailu, Miksi siellä vaan kuulutettiin, että et, siinä vedettiin jonkun yhden, kaikki tanssi samaan aikaan, yhden viisi aikana, ja sitten sit voittaja sai jonkun mä sain sen drinkki jutskan. Mä olet, että se oli sulle vähän isompi palkinto, mutta saisen sen, sai sen drinkki siitä. Se oli ihan pyörittänyt tätä muuten samalla tässä. Niin se oli, se oli kyllä ihan kiva. Se oli siis kiva. Sitten se, se oli jännä se tilanne, kun se niin joku osotti se, muista ketä sen, oliko se DJ, ketä sen voittajan päätti valeeksi, joku parinikko pa tai joku. Mä, mä, olin vähän siinä tilanteessa, mä olin käännissä ensinnäkin. Ja sitten mä olin vähän hukas siinä, mutta sitten se niinku osoitti mua kohti, sitten mä katsoin niinku, tällä ketä se osoittaa, ja sitten sit siellä joku tyyppi työn, mutta heti, se näytti sua, että et, et mä en nyt sinne, mä en nyt sinne ai okei, okay, siisti. ai siistiä. Mä kyllä tiesin, että mä tanssin hyvin, mutta mut kun mulla oli sen fiilis, että ei porukka näe sitä, että ne ei niinku huomaa mua. Mulla on monesti, mulla on toi muuten, toi muodin aika paljon ollut siinä, että et mä niinku, tykkään näyttää ulospäin, mutta musta tuntuu, että mua ei huomata. Mutta ehkä siinä on se, että mä en hirveästi uskalla katsoa muita ihmisiä, miten mä voin huomata, että mut huomata, jos mä en katso, että, huom- että, et, muut mut. Tai tiedätkö silleen, jos siinä hakee sitä huomiota vaan silleen, että, et hakee sitä huomiota, tanssimalla, niin ei se silloin myöskään sit näy niin paljon ulospäin. Sitten kun sitä tekee, tekee, omasta ilostaan ja on siinä mukava, silleen, niin se on mukava itsellä, niin sit se loistaa paremmin myös ulospäin. Mutta joo, toi, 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 olisi kiva tanssimisjuttukin sitä ehkä joskus tehdä jotenkin, olisi kiva ehkä jossain johonkin muussa videoon osallistua tai jotain niin kuin, tai jotain mä en halua mitään sellaista perus, niinku jos mä lähtisin niin kuin, tanssitaan ilman paitaa sieltä mä en halua mitään mainstream juttua sillä tavalla, vaan semmoista mielenkiintoisempaa ja niinku kuin... tossakin on paljon ideoita ja mulla on muutenkin paljon, paljon ideoita ja juttuja, tai just tätä ADHD juttuja, ja niin kun aivot on tekee paljon työtä koko ajan, niin on paljon sitten ideoita, peliideoita, elokuvaideoita, tämmöisiä ehkä niitä, se, on kyllä yksi unelma lähteä tekemään elokuvia pelejä. Niin käsikirjoituksia on jo muutama niin melkein valmiina. Että on se, on se luuranko ja sitten on lihakin siinä vähän ympäri, mutta ei ole täysin tehty. Mutta niitä olisi mielenkiintoista kyllä tehdä joskus. Että vaatii vähän niin erilaisia juttuja, efektijuttuja ja tämmöisiä näin. Että ei ole ihan perusleffoja, mutta joo, mm. olisi kiva käsikirjoittaa ja sitten ohjata myös. Käsikirjoitus ja ohjaus, koska mä haluan sen visio, mikä mulla on, kun ne perustaa aika, aika vahvasti mun unii, mä tiedän sen jutun siinä. Mä haluan muun muassa, että on sellaisia kohtauksia siinä elokuvassa, että sä oot välillä se ihminen itse. Eli se on niin kuin FBX kuvakulmasta Siinä näkyy ne kädet ja... Tiedätkö silleen? aika vähän on semmoisia leffoja, missä on se FPS-kuva, kun sä tavallaan oot se henkilö itse siinä, pystyt samastumaan sen paremmin. Ja semmoisia, ei mitään Amerikka saisi niin se draama, hyvä, paha, taistelu, iloisia kusetusleffoja. Ne on ihan turhia, että aina joku sankari siinä, siinä ei, niin kuin, ei siinä, niin ole semmoista aitoa, vaan siinä on, että se on joko hyvä tai paha, niin kuin se on tyyli sillä tavalla. Ei se... yksi ihminen tappaa joku 50 ihmistä ja tällä on sankari se oli, kaikki muut oli pahaa, ne Sen vaimo olikin napattu, se tappaa kaikkia. Niin on, on, niissäkin, on niilläkin oma paikkansa jossain vähän parempi juo niin kuin toisissa tällä, mutta niinku en mä halua tehdä tollasia leffoja, vaan semmosia, mitkä laittaa ajattelee. Missä on mielenkiintoinen, missä on mysteereitä, on niinku erilaisia juttuja, mitä siinä tapahtuu ja lopussa se aukeaa ja se on vähän semmonen mysteerin aluksi. Niin joku memento, vai onko se momento, mikä se on se, se mikä perustuu, että se on menettänyt muistinsa, sitten se aina kirjoittaa jotain se iho, kun se aina menee aikaa eteenpäin. Elämä mikä se on se, se kun se herää aina samassa päivässä. Fight clubi. Uh, tai perhosvaikutus, eli butterfly effect, se on yksi hyvä, hyvä esimerkki semmoista minkä tyylistä mä haluaisin tehdä. Ja mulla on ton tyylisiä niin käsikirjoituksia, ei nyt ihan samaa, mutta semmoisia, että se laittaa ajattelemaan, niin se on niinku semmoinen mielenkiintoista näkökulmaa, vähän aika juttua myös tietotavalla. Ja yksi aika, aikamatkustusleffa myös, minkä haluaisin tehdä, missä pystyy pysäyttämään muun muassa ajan ja niin edespäin, mikä on todella mielenkiintoista, sen mä haluaisin joskus toteuttaa, mutta se vaatii tosiaan sitten vähän erilaista juttuja, ammattimaisen tiimin ympärillä. Mutta joo, tulipas pitkä video. Mitäs teidän vuosi? Näin tulee videolla, Vespa kuittaa, tykätkää video, tilatkaa kanava, jos tykätkää videosta, jos tykkäsitte, jos ette tykkää, niin pistäkää vaikka alapaikkoa. Uh, voitte sitten tilata kanava, jos kiinnostaa katsoa, mitä Metsi tulee tekee vuonna 2024 tälle kanavalle. Ja sitten sen toisen kanavan sitten ehkä joskus, jos sinne tulee juttu. Joo, morjens.